No niin, tervetuloa seuraamaan Bisnesmiesten olympialaisia, hyvät katsojat. Menemme suoraan kilpailijoiden esittelyä. Pierre Lemois Ranskan edustajana, Boris Kopeck Ruotsin ja meidän oma Jorma Jortikan Jorma. Hyvä Jorma! Ja sitten samoin ensimmäisen lajin, mikä on Taistreten, eli suomeksi solmion suoristelu, siitä lähtee. Pierre aloittaa oman suorituksella, odotetaan pieni hetki. Ja nyt hän sai käskyn aloittaa. Hän aloittaa vemputusliikkeelle ja katsokaa mikä käsien nopeus ja minkälaisia pyöräytysliikkeitä ja katsokaa myöskin ilmeitä. Kaikki yhdessä muodostavat kokonaisen paketin. Katsotaan loppuun suoritus ja näin se käy loppuun. Hyvin meni. Teknisesti tasapainoinen suoritus, tekniset pisteet ovat 13 pistettä ja artistiset ovat myös varsin hyvät. Hänellä on taiteellisuutta aina ollut esitys. Sitten Suomen Jorma Jortikka, joka on harjoitellut ulkomailla ja Espanjassa asti tätä. Ja sitten lähtee taakse taitto ja tasapainoinen suoritus siitä hyvä. Ja nyt katsotaan näemmekö kuuluisan taskun työntelyn. Kyllä tulee taskun työntely siinä, se on aina lupava. Ja sitten suuhun tungenta. Hyvä Jorma, kokonainen suoritus ja varmasti tulee hyvät pisteet. Tekniset pisteet ovat aivan erinomaiset. Ja artistispisteet vielä paremmat. Todella hienoa, todella hienoa. Ja nyt alkaa Boris Kopeckin oma show. Hän naureskelee. Hän käyttää tämmöistä hyvin vanhoillista saksalaistyyliä. Toiset tässä tykkäävät ja toiset eivät. Sehän on tietysti luonnollista. Kyllä minustakin tuo Jorman oma tyyli oli paljon parempi kuin tämmönen Puurin. Ja katsokaa, loppu on. Nyt senhän on vinossa. Siellä oli solmio aivan selvästi vinossa ja se ei voi olla näkymättä pisteissä. Ja kyllä näyttää siltä, että Puur jää viimeiseksi tässä lajissa. Kyllä, onneksi Suomen Jorma Jortikka onnistui varsin loistavasti tuossa modernista tyylissään. Ja on johdossa tällä hetkellä 5 pisteellä. Pierre Lemois toisena on 3 pistettä ja Boris Kopeck viimeisenä 1 pisteellä. Ja seuraavaksi menemme seuraavaan lajiin. Ja on Speed Mobilein eli nopeussoittokisa. Ja tässähän on semmonen tilanne, että Pierren taskuun on tungettu paperi ja puhelin. Ja hän aloittaa etsimisellä sen. Missä on puhelin, missä on paperi? Sieltä taitaa löytyykö? Ai sieltä tippui kynä. Kyllä on, missä kaikki on? Nyt ei näy vielä mitään. Ei näyty. Ja sieltä lähtee jatkuu, paperi löytyy, mutta on liuta. Ei ole onnistuttu kenkien voitelu. Puhelin löytyy. Missä on lappu, missä on puhelin? Molemmat ovat hallussa. Nyt on hyvät mahdollisuudet suorittaa tämän loppuun. Pysy paperi käsissä. On saanut valittua numeron. Katsotaan miten sujuu. Onko jotain ongelmia siellä? Numero on valittu, soitettu on. Hän oli soittanut väärän numeron ja nyt on puhelinkin kadonnut ja lappu on lattialla. Ja tästä ei voi tulla mitään muuta kuin hylätty suoritus. Valitettavasti näin. Vanha mestari sai kyllä kovan kolauksen nytten. Näinhän se yleensä menee. Aina löytyy uusia vanhan tilalle. Sitten Suomen Jorma Jortikka, joka on harjoittanut Venäjällä langallisilla puhelimilla valitettavan siellä, koska siellä ei ole langattomia. Hän lähtee takista, ei löytynyt ulkovaatteessa minkälaisia puhelimia eikä lappuja. Katsotaan keskivartalosta, ei löydy taskujen housuistakaan. Puhelin on siellä, on puhelin ollut. Mitä tapahtuu puhelimelle? Puhelimet kävivät hyppimään aivan itsestään. Sitten etsitään puhelinnumerolappua. Missä on lappu? Ei ole takista. Takista etsittiin jo yhdessä. Älä unohda sitä Jorma. Siellä oli vanha kikka kengässä lappu. Sieltä numero esiin ja nyt puhelimet ei liian hankala oli molempia saada pysymään yhtä aikaa käsissä ja nyt kyllä näyttää siltä, että loppuu aika Jormaltakin. Hyvin pettynyt hän on. Voihan harmin kevät, voi sanoa näin, ja Puur loittaa oman suorituksensa kutaavan merkin. Hän aloittaa takapyöräytyksellä, sieltä löytyy kannikalta heittoi, sieltä puhelinkin löytyy, ja sitten vielä paperi. Missä paperi? Paperi löytyy, vanha kikka tämäkin, siellä oli, taskussa. Ja nyt hän saa soitettua, katsotaan mitä tuomaristo sanoo, kyllä sieltä tulee hyväksytty suoritus Puurilta. Puur on nyt ainut, joka tämän suorittaa hyväksyneesti. Ja näin on tilanne tällä hetkellä, että Boris Kopeck voittaa ja Pierre ja Jorma tulevat hylätyiksi. Kokonaistilanteessa Jorma ja Puur ovat tasapisteessä 6 pisteellä johdossa ja Pierre Lemois toisena 4 pisteellä. Ja nyt menemme paperworkiin, eli paperityöhön. Ja ensimmäisen Pierre Lemois aloittaa oman suorituksensa. Hän juoksee erittäin nopeasti pöydän ääreen ja tässä hänen täytyy tehtävälle nopeasti kirjoittaa 5 paperia alle. Siinä oli ensimmäinen, toinen, 3, 4 ja vielä 5 näin. Ja seuraavaksi hän ottaa salkkunsa ja juoksee isomman pöydän ääreen. Ja salkusta pitää saada paperi tulos pöydälle ja pöydän pinta pitää saada peitettyä näillä papereilla niin, ettei pöydän pinnasta näy vilaustakaan. Ja paperit täytyy tietenkin pysyä pöydän pinnalla, ettei niitä lentele pitkin lattioita. Ja Pierre käyttää tämmöistä pinoamistyyliä, jonka kehitteli 80-luvulla tämä Jacques Pinot, ranskalainen suurmestari. Ja nyt on aivan loppusuoralla on jo suoritus, mutta lipsahdus, pikku lipsahdus. Ja se koitui hänen kohtalokseen tällä kertaa. Ja nyt tulee Jortikan Jorma. Ja se paha kaatuminen, mutta tilanne jatkuu. Ja sitten allekirjoituksen. Katsotaan kuinka Jormalla lähtee allekirjoitus. Onko siinä... siinä oli kynän kanssa ongelmia. Siinä meni taas pari sekuntia, mutta käsi käy kyllä nopeasti. Näitä on kirjoiteltu ennenkin alle. Tätä on harjoiteltu, sen näkee kyllä. Sitten pöydän ääreen salkun kanssa. Katsotaan saako salkun auki. Sai salkun auki. Nytten paperitäkkiä pöydälle. Sitä salkkulattia löyvää. Ja nytten vauhtia siihen. Ja paperit lentelevät minne sattuu. Hylätty suoritus valitettavasti. Liian paljon oli yritystä. Ja nyt tulee Boris Kopeck. Sieltä hän tulee aika nopeasti vauhdilla, mutta on vähän liukasta, mutta
Puur keskittyy nopeasti tehtävään, ottaa kynän ja katsokaa mikä vauhti. Uskomaton allekirjoitusvauhti. Tämmöistä ei ole ennen nähty näissä maisemissa. Ja nyt hän ottaa salkun ja tekee tyylittelyn hypyn, josta saa varmaan kyllä yleisön sympatiat puolelleen. Ja nyt oli vähän sähäilystä tämän salkun kanssa, mutta katsotaan kuinka tilanne jatkuu. Hyvin menee toistaiseksi, vielä on paljon pöytää jäljellä, rauhallinen on, ja oikein leikittelemällä vielä menee ruotsalaisella tyylillä. Siinä oli lähellä pudota paperit, katsotaan mitä tuomari sanoo siinä vasemmassa laidassa, onko pöytä tarpeeksi täytetty, ja kyllä hän hyväksyy suorituksen ja Puur on oikein tyytyväinen. Ja sehän meni Puurin voitoksi tämäkin homma, ja Jorma Jortikka ja Perlemua diskattiin. Ja kokonaistilanteessa on niin, että Puuriskoopet voittaa bisnesmiesten olympiakultaa, Suomen Jorma Jortikka tuo hopeaa kotimaahamme rakkaaseen ja Pierre Lemois jää viimeiseksi. Ja menemme nyt suoraan alakertaan haastatteluun. Aha, hetki vaan. Puur, tule, onko hetki aikaa? Voitit juuri bisnesmiesten olympiakultaa. Joo. Ja tästä kausi jatkuu vaan eteenpäin. Joo. Ja ei ole ollut minkäänlaisia ongelmia matkassa. Nej. Ja nyt sitten takaisin yläkertaan. Miksi selostuskopit on aina yläkerrassa?